No niin, tervetuloa uuden videon pariin. Kuten heti näkyy, niin nyt ei olla gravelilla pyöräilemässä. Hommasin maastopyörä. Täällä ollaan Laajavuoressa mäen päällä ihmettelemässä ja lähdetään vähän harjoittelemaan alamäkipyöräilyä. Että mä oon nyt 5 kertaa käynyt ja sanotaan näin, että hissun kissun tulee kehitystä, mutta vauhti on hidas vielä. Mutta ei siinä, lähdetään harjoittelemaan. Ja otetaan nämä ensimmäiset ajat hyvin rauhallisesti. Ei mitään satuja. Tälleen. Tää saa vähän materiaalia, että taas aloittelijahan mä tässä touhussa sinänsä on, mutta hauskaa on ollut ja sanotaan näin, että täällä on ihan hyvät puitteet. Ihan hyvät puitteet mennä ja harrastaa, että aloittelijatkin pärjää täällä Laajavuoressa ihan mukavasti. Mä en vaan tiedä mitenkä toi ääni nyt kuuluu. Täällä tuuleekin jonkin verran. Millainen on toi äänenlaatu tän kameran kanssa, mutta katsotaan. Toivottavasti kuuluu. Tää on nyt 3. päivä putkea, kun mä menen täällä. Pikkusen tuntuu jaloissa. Täytyy myöntää, että vähän on kyllä väsynyttä poikaa, mutta kun piti harjoitella vähän ennen kuin alkaa kuvailemaan, kun vauhti oli niin traagisen hidas. Eihän sitä olisi kukaan jaksanut katsoa, vaikka se olisi ollut ihan realistista. Että eihän siinä mitään. Pieniä hyttyjä. Semmonen oli ensimmäinen veto. En tiedä oliko se kuinka lämmittely, mutta menkää sinne. Joo, tää hissillä meneminen taitaa olla se suurin ylivoimaisin vastus ja suurin pelko aina aloittelijalle tässä touhussa, mutta sitten kun sen oppii ja keksii, niin tässä pystyy hyvin rennosti olemaan. Mäkin on tottunut silleen, että mä laitan sen tonne oikein takareiden taakse junttaa ja sitten se on vielä tuolla satulaputkeen ja vasemmankin takareiden luona, niin jos se nyt siitä vähän lipsahtaa, niin se ottaa kiinni joko toiseen takareiteen tai sitten satulaputkeen. Sitten vaan pitää kiinni, ei koske jarruihin eikä mihinkään ja oottelee, että on perillä. Niin ei se paha ole ja yleensä tosta saa aina pyydettyä apua, jos semmoista miettii, että tarvii vähän jeesiä. No joo, käydään vaikka seuraavaksi kokeilemaan tuota aavikkoa. Ei nyt ehkä ihan loogisessa järjestyksessä mene nää radat, kun eka mentiin toi mutkapätkä ja nyt mennään aavikkoon. Ei sen väliä. Mulla on aika paha heikkous oikealle puolelle kaarreajo, että mä en uskalla ollenkaan samalla lailla antaa niin sanotusti pyörän kallistua. En tiedä mikä siinä on, vaikka on se kehittynyt toki, mutta on se vielä vähän semmonen. Ja sitä saa harjoitella tätä oikean puolella. Mä oon paljon jäykempi oikealle mennessä. En tiedä. Kai se on joku, on muuten niin pitkä hiekkaa, että perne aika. Mutta joo. Mä tossa jäykkäperällä kävin täällä muutaman kerran ja niin siinä sai jo vähän semmoista tatsia hommaa. Sitten hommasin tän Orpea Okkamin, niin tää on sitten taas ihan eri peli. Ei, no aika hyvin tähän on jo tottunut toisaalta, mutta
liikenteehän on tottunut toisaalta, mutta on tää kumminkin aika lailla erilainen. No niin, otetaan uusi tsekki. Onko kamerakulma yhtään parempi nyt? Otan sitä pikkusen ylöspäin, kun se oli aika alhaalla. Mutta katsotaan. On muuten pirun pehmeitä hiekkapaikat olemassa. Joo. Voin kyllä suositella kaikille, jotka lajia haluaa testata. Tälleen tää Laajavuori on kyllä hyvän oloinen paikka. Mullakin kävi semmonen tuuri tässä, että olin, tuuri ja tuuri, piti käydä se NG:ssä graveliseikkailu heittämässä ja oli 5 viikkoa melkein kipeänä tossa, niin siinä mielessä ei käynyt tuuri, mutta sitten kävin kaverin kanssa kokeilemaan vähän Laajavuoressa, että mitenkä se onnistuu ja millaista se on ja ynnä muuta, hirveät kuumotukset ja tuli sitten innostuttua ja tää on hyvä ja mukava paikka ja suht turvallinenkin, kun pitää järjen päässä, niin ei siinä sitten kattelin, että kausikortti loppukaudeksi 79 €. Mä oon nyt tosiaan 5 vai 6 kertaa, en mä nyt oo ihan 100 varma kumpi se on käynyt, niin ei siinä ihan hirveätä hintaa jää per käyntiä. Tälleen, että toki sanottaneen se, että tää on varmaan viimeinen kerta, kun mä tällä kaudella kerkeen enää käymään täällä, että sentään 1 video tuli tästäkin tehtyä ja vihdoin ja viimein on niin eläviä kirjoissa ja terveenä, niin sekin on toisaalta mukava, että otetaan se gravelipyörä sitten tuossa 2 viikon päästä taas ajoon, kun kerkee. Ensi viikko ja viikonloppu on niin kiireen, että tuskin kerkee yhtään mitään. Ehkä nyt satunnaisen jonkun lenkin kerkee heittää siinä. Ei siinä, otetaan uudelleen lämpäriksi mutkapätkää ja katsotaan sitten seuraavia ratoja aloittelijavinkkelistä. Lähdetään ottaa sitten uudelleen toi mutkapätkä, niin saadaan lämmiteltyä tuntumaan. Tässäkin pitäisi vaan olla koskematta jarruihin, mutta kuten sanoin, niin joo, että puolen käännös, niin se ei vaan niin jotenkin hirveän luontaisesti onnistu, että sitä on niin jäykkänä jotenkin. Että toki se riippuu permistäkin paljon, mutta vasemmalle se menee niinku, no okei, tossa menisi vähän liikaakin niijata, mutta niin. Vasemmalle se menee ihan mukavasti, mutta oikealle puolelle pitäisi saada vähän rentoutta touhuun, että mä en tiedä mikä siinä on. Miksi mä oon niin jäykkänyt tonne toisen puolen permeihin, mutta niinhän se on luistellessakin monessakin lajissa, että on puoleisuutta. Tää on kyllä siitä mukava, että joku vetomies vetää sitä ihan hirveetä vauhtia. Mutta tän pystyy niinku aloittelijakin tulee hyvin rauhassa. Ja siinä mielessä mukava pätkä. Saa just harjoittelua tuohon permiajoihin. Tälleen. Tässä saa ihan vauhtiakin. Pikku hyppylää. Tää huomaa, että paikotellen on jarrupatit ei oo niin kovia, että niin on hampaat tippuu tai suusta. Tuo edelleen. Ei oo miten sen väliin. Tää on semmonen, tätä en uskalla edes yrittää tuplata tai hypätä yli. Mieluummin vaan ilmaisen ton pompun tosta ja teen turvallisesti. Täälläkin on vielä erikseen sitten tuolla oikealla puolella tuo mäkihyppyrin puolella, hyppytornin puolella enskapätkiä. Sanotaan näin, että mä kerran menin sinne ihmettelemään ja ne oli vähän semmosia, että no toki joo, ne on punaisia ratoja eikä niitä ole tarkoituskaan olla semmosia, että sinne ne ekaa kertaa pyöräilevä kaveri voi mennä, mutta siellä pari kohtaa oli aika hurjia, että ei varmaan kyllä ihan hetkeen mene ainakaan yksinä, että jos olisi kaveri, niin vois mennä kokeilemaan vähän tälleen, mutta
Vaikka mullakin on kaikki suojat ja tälleen, mutta kyllä se äkkiä ottaa kipeätä siellä, kun vetää mukkelis kivikkoon tai juurakkoon. Uusi hieno pyöräkin tulee naarmuille, niin sehän on ihan kamala. Joo, nyt on sotkettu energiakeilillä paikat ja sormet tahmeena ja gripit tahmeena, niin pysyy sormet kiinni. Lähdetään kokeilemaan freerideria. Tässä on justiinsa heti alkuun pari hyppyä, jotka ei kyllä videolta näytä yhtään miltään, mutta ei kyllä mitään toivoisi yrittää hypätä noita. No okei, tommonen pikku nyppäri, mutta ei kyllä niinku uskalla vauhdilla vetää niinku ollenkaan. On aika hurjat, mutta eihän se ole, kun harjoittelee ja treenaa, niin siinä sitä sitten oppii. Täällä on tätä jarrupattia aika paljon. Ilmasta hypyttää aika mukavasti paikoitella. Tää reitti. Ei voi huomaa. Tää on aikamoista. Nää on kans semmoiset hyppyrit, että vaikka eihän nää nyt hirveästi isompia joku tuolla mutkapätkän päätteeksi, mutta ei vaan niinku, ei uskalla. Ei uskalla niinku ollenkaan. Toivotkaa niin paljon, että vaikka mulla täysjousta pyörä on, niin on kyllä niin kovaa jarrupattia, että ei mitään todellakaan. Semmonen oli freerider tälle aloittelijan näkökulmasta. Täytyy ottaa uudelleen. Täytyy sanoa, että kyllä tässäkin lajissa vaan lämmin tulee. Ei tää niinku kevyttää ja helppoa. Että kyllä tässä sykkeet nousee. Koko kropalla saa tehdä töitä vaikka. Mäkin yritän olla suht rentona, mutta tälleen kun niin aloittelija vielä tässä touhussa, niin enää mä pysty realistisesti olemaan mitenkään niinku paikotellen pystyy vähän rentoutumaan, mutta hyvin jäykkää semmoista katsetta, tai siis katse eturenkaassa menoa, vaikka tiedän senkin, että sen pitäisi olla sinne pikkusen eteenpäin ja just permeisesti katsoa sinne eteenpäin ja sitten kroppa seuraa katsetta, mutta näitä harjoitellaan ja paljon on kehitystä tullut ja eikö sitä kehitystä tule vielä lisääkin, jos vaan pyörä kestää ja paikat kestää ja terveeseen prakaan, niin ainakin ensi vuonna sitten kovaa reeniä ja siinä vähän gravelointia, niin saa tuota kuntoakin kohotettua, niin jaksaa sitten paremmin. Jaha, käydään katsoa sitten Omega, että millainen rallattaako se on. Tää on semmonen, että mä en vaan osaa tähän kääntyä. Toki siinäkin on pientä kehitystä tullut, mutta en vaan niinku, mä en osaa linkittää noita permejä. Lähti takajarru luistaa, tai takarengas siis. Niin on oikealle tää kääntyminen, niin ei vaan niinku, se on niin jäykkää ja kankeita. Pitäis saada rentouttaa. Tääkin niinku suht hyväkin termi, mutta mä en vaan niinku ymmärrä, että miksi siihen ei niinku ei vaan niinku uskalla kautta osaa. No se meni kyllä ihan päin mäntyjä, kun meni myös vähän selittämisestä touhun. Se oli niinku jopa omalla standardilla huono lasku. Ei siinä ottaa uudelleen. Se oli kyllä. Siinä meni vähän niinku keskittyminen kaikkeen muuhun kuin ajamiseen, mutta niin kuin sanoin siinä yhdessäkin kohtaa, niin mä en osaa todellakaan linkittää sille, että mä kaaran vasemmalle ja siitä nopea oikein. Varsinkin kun, no mikäli sikäli oikein muistan, niin siinä on sellainen pieni nyppääre, mikä nyt siis ei todellakaan ole paha ja sehän menee rullaamalla yli, mutta jotenkin henkisesti se vaan
sotkee ja kaikki keskittyminen menee siihen ja sen jälkeen mä vasta alan kääntyä. Pitäisi unohtaa varmaan sen yppäreen ja keskittyä vaan siihen oikealle puolelle permiin ja katsoa vaikka niinku pidemmälle sitä, niin josko sitä lähtisi jotenkin tietoisemmin sitten kaartaa ja vähän kallistaa sitä pyörää. Ei siinä. Käydään hinkkaamassa ja harjoittelemassa, niin katsotaan, jos siihen saisi jotain kehitystäkin tämän päivän aikana. No, katsotaan sitten alfa. Millainen on alfa? Pitäis pääsee kanssa sitä termiä jo harjoittelemaan. Enää ei ole itselle yhtään. Semmosia mielekkäitä. No, koitetaan uudelleen. Mitenkä se mutkapätkä taittuu? Nyt mennään vähän niinku pelkällä takajarrulla. Ei käytetä ollenkaan etujarrua. Toki ehkä siinä yhdessä jyrkässä kohdassa voidaan vähän käyttää, mutta katsotaan tuleeko vähän vauhtia lisää touhuun. Nyt ainakin uskaltaa niinku paljon paremmin taas vetää näihin. Tässä on pakko käyttää vähän. Mutta niin katsotaan, että saadaanko vauhtia lisää. On tää kyllä aivan älyttömän hauska laji. Toki no tässäkin pakko käyttää etujarrua varmaan sen verran. Tää on vähän niinku hinattua. Pyörä nitisee ja natisee jatkuvasti, mutta toisaalta en tiedä. Tää on vähän niin. Se oli kunnon ilmalento. Sekin mentiin hienosti. Kyllä, noin hypyt alkaa hissukseen luonnistua, kun treenannut sen verran monesti nyt noita hinkannut. Otetaan uusiksi. Joo, sitten se viimeinen lasku vielä tähän väliin. Ei ikinä pitäisi sanoa, että viimeinen, mutta no nyt mä sen sanon. Katsotaan mitä tulee tapahtua. Onko se suurikin vire. No joo, annan kyllä laajavuorelle niinku täydet pointsit, että on kyllä niinku aloittelijalle aivan mahtava mesta. Voin suositella kaikille, jotka on miettinyt, että
tulis lajia kokeilemaan, niin löytyy ajettavaa. Pärjää hyvinkin niinku. Ihan ei tarvi olla mikään ammattikuski. Täällä on hauskaa. Se menisi mennä vähän pitkäksi. Tämä termi on vähän semmoinen vaikea mun mielestä. Ja nyppylää. Tulee vähän jotenkin erikoisesti mentyä siihen. Tää on kans hauska pätkä. Siinä saa pikkusen ilmaakin. Sitten vielä viimeiset. Pehmeästi. Noin. Ne meni hyvin. Ne meni hyvin. Sitten kotiin. No niin, nyt on laskut laskettu Laajavuoressa ja kamat pakattu ja ei siinä niin oli kyllä äärimmäisen hauskaa. En mä täällä ekaa kertaa tosiaan ollut jo muutaman kerrankin tässä, mutta joka kerta löytyy jotain uutta ja haastetta ja vauhtia lisää ja oppia, niin on kyllä todella hauskaa. Ja voin suositella. Monihan niinku haluaisi kokeilla, mutta niitä vähän jännittää ja pelottaa ja miettiä pärjääkö ja onko se liian hurjaa. Niin mä sanoin, että kyllä uskaltaa tulla kokeilemaan. Ihmiset on tosi mukavia, harrastajakunta on mukavaa, henkilökunta on mukavaa. Täälläkin on kyllä monta rataa, mitä pystyy ajaa niin kuin ihan täysin renkaat maassa. Ei ole siitäkään sitten kiinni, että voi mennä omaa tahtiin. Takalta tuleva väistää. Silleen se menee. Et jos joku menee hitaampaa eessä, niin sitten menee. Että se on ihan fine. Että suosittelen ja ensi kaudeksi kyllä kausikorttia tulee jo hommattua. Että on kyllä 5/5. Ei siinä, kiitos jos jaksoit katsoa videoa ja lähdetään graveloimaan taas, kun kunto tästä vähän paranee, niin ei siinä, palataan ensi videossa.